Siirrytään sitten seuraavaan vaiheeseen, eli tuotanvaiheeseen. Ja tässä vaiheessa suunnitellaan palvelu, rakennetaan ja viedään se tuotantoon. Tämä tarvitaan sen takia, että palvelua ei voi käyttää ennen kuin se on suunniteltu ja rakennettu. Ja toisaalta sitten täällä kuvataan myöskin näitä tapoja muuttaa sitä palvelua sitten muuttuvien tarpeiden mukaan. Sen takia nuo muutokset ja jakelut ja käyttöönotot. Se hallinta on saanut organisaatioissa paljon kritiikkiäkin, osittain perustellusti. Ja muutamia tämmöisiä asioita, mitä yleensä organisaatiot tekee väärin tai arvaa tai toteuttaa tai ajautuu toteuttamaan väärin on muun muassa seuraavat. Ensimmäinen harhakuvitelma on se ja väärinymmärrys, että kaikkien muutoksien pitäisi mennä muutoskomitean kautta. Ja tämähän on väärin sen takia, koska ne kaikki helpot, pienet muutokset tai standardimuutokset on nimenomaan esimerkkejä siitä, että ne ei mene tuon muutoskomitean kautta. Samoin myöskin tuon muutoskomitea voi ymmärtää monella tavalla, että se niin kun voi kysyä, että keitä siihen pitäisi kuulua, niin minimissään ehkä muutoskomiteaksi voisi laskea, että on palvelun omistaja hyväksymässä asioita muutoksenhallintapäällikön ehdotuksesta. Ja toisaalta taas sitten riippuen sitä, että tehdäänkö muutoksenhallintaa keskitetysti vai hajautetusti, niin sitten voi miettiä yksi sellainen tyypillinen asia, mitä ensimmäisenä päätetään, on se, että minkälaisia muutoksia tosiaan se muutoksenhallintapäällikkö saa itse päättää. Ja sitten säästetään sitten tätä edustuksellista laajempaa konklaavia sitten vaan semmoisille uniikeille ja riskialttiimmille asioille. Ja kun näitä noudattaa ja jakaa sitä päätöksentekovaltaa sinne alemmas, niin huomataan, että suurin osa asioista on sitten aika ymmärrettyjä ja simppeleitä ja sen takia niin kuin tämä muutoskomitean hyväksyntä ja käsittely ei tule muodostumaan ongelmaksi, mutta sitä kannattaa ensimmäisen kiinnittää huomiota siihen. Toinen asia on se, että on olemassa tämmöinen normaali prosessi ja siinä on monta hyväksyntäketjua ja sitten se jokaisessa kohtaa odottaa jotain hyväksyntää ja siinä kohtaa niin syntyy paljon hukkaa. Jälleen kerran kannattaa miettiä siitä, että minkä tyyppisestä muutoksesta on kyse ja kuka on sitten sopiva taho hyväksymään sen muutoksen. Ja mitä pienempi muutos, niin sitä alempana organisaatiossa päätös voidaan tehdä ja sitä nopeammin se järkevä päätös voidaan tehdä. Ja kannattaa tässäkin kohtaa käyttää kokemusta oppaana siitä, että minkälaiset asiat toimii. Sillä tavalla tietää laittaa sitä päätöksentekoa ja hyväksyntää sopivaa muotoja tarpeeksi alas organisaatiossa. Standardimuutokset on hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla tämä saadaan toteutettua. Ja kolmas asia on se, että oli ne toimintatavat mitä tahansa. Muutoksenhallinta yleensä ymmärretään tämmöisenä palveluhallinnan strukturoituna prosessina, joka käsitellään tiketeillä. Ja sitten on tämmöistä ajattelutapaa kuin DevOpsi, jossa niin kuin ketterästi kehitetään ja testataan ja viedään muutoksia tuotantoon. Siinä ketteryydessä ja DevOpsissa, niin sielläkin on kyllä muutoksen hallintaa. Asiat syntyy, muuttuu ja poistuu jollain sovitulla tavalla. Ja siinä pitää varmistua ihan samoista asioista, että tehdään oikeita asioita ja tehdään ne oikein. Joten siinä mielessä kannattaa keskittyä huomioida, että vaikka tehtäisiin asiaa hieman eri lasit päässä, niin että ne oikeat asiat tulee tehtyä, koska sitä kautta sitten tarvittava lopputulos syntyy ja voidaan sanoa myöskin sitten, että muutoksen hallintaa on toteutettu. Ja mitä paremmin henkilöt ymmärtävät, että mikä se työnkulku on ja mitä asioita pitää miettiä, dokumentoida ja missä kohtaa pitää ottaa joku vertaishyväksyntä tai joku muu hyväksyntä, niin sitä sujuvampi se prosessi on. Mutta yhtä kaikki vain tuotantoon pitäisi ilmestyä vain sovittuja asioita ja niiden pitäisi ilmestyä sinne sellaisena, että ne on tarpeeksi hyvin valmisteltu, että ne toteuttaa tarkoituksensa, mutta ei sitten riko mitään tai luo tarpeettomia riskejä.
Neljäs vaihe on vastaa, ja nämä ovat niitä arkipäiväisiä asioita, mitä tehdään toimivalle palvelulle, kun jotain tapahtuu tai joku ottaa yhteyttä. Siihen liittyy ihan normaalia asioita, jotka ei yleensä näy prosessikaaviossa, eli kommunikointi käyttäjille asioista. No, kyllä ne näkyy siellä julkaisuhallinnassa ja häiriötiedotteissa ja muissa. Mutta myöskin ihan merkittävä osa normaalia palvelun toimittamista, että sinulla on myönnetty hakemuksesi mukaan käyttöoikeus. Mielellään nämä asiat kannattaisi myös tehdä jollain yhteisellä sovitulla tavalla, miettien esimerkiksi käyttäjiä, kuinka vaikeaa on selvittää 200 erilaista tapaa ottaa yhteyttä palveluihin. Mielellään niitä olisi 2 tai 3. Ja jättää tästä kaikista varsinkin käyttäjiin liittyvästä viestinnästä jotain tietoa jälkeen, kuka kysyi mitä ja mitä siihen vastattiin, koska se on tärkeää tietoa sitten oppimisen kannalta, että voidaan hyödyntää aikaisemmin keksittyjä ratkaisuja ja säästää sitä energiaa. Merkittävässä roolissa on tuo palvelupiste, joka tekee monia näitä pyyntöjä. Ja idea siinä on se kohta mainitusti siitä, että tehdään asiat käyttäjille helpoksi ja monella muillekin helpoksi. Ja paitsi että nämä asiat pitää ratkaista, niin näille asioille pitää olla sovittu toimintatapa. Ja ne eivät ratkea kaikki yhdessä paikassa, koska kaikkia asioita ei koskaan aikaisemmin edes kysytty. Joten meidän tarvitaan sitten se sovittu toimintatapa käsitellä tätä työtä yleensä tikettien muodossa työpyyntönä ja sitten siirtää sitä työtä dokumentaatioineen sille, joka seuraavaksi tekee töitä sen asian eteen. Täällä on useisesti nähty palvelupyyntöjä, opastettu käyttäjiä, kuinka palvelua käytetään. Sitten ollaan korjattu häiriötilanteita, eli jokin ei toimi niin kuin pitäisi. Ja selvitetty niiden häiriötilanteiden taustalla olevia juurisyitä, jotta niitä voidaan poistaa. Tai ainakin vähentää niiden vaikutusta, sitä kutsutaan problem managementiksi eli ongelmahallinnaksi. Palveluista on yleensä sitten tuotettu näitä mittaukseen liittyviä raportteja asianomaisille sidosryhmille ja sitten muutenkin viestitty sitten poikkeuksista. No, tähän aihepiiriin aika usein kuuluu myöskin tämmöinen niin kuin monitorointi. Palveluiden tekninen monitorointi on myöskin hyvin operatiivista toimintaa ja sitten se käyttöoikeudet me käsiteltiin tuolla jo tietoturvallisuuden osalta. Semmoisiakin tässä on eri tietämyskannoissa vilahtanut tähän saman tyyppiseen toimintaan liittyvinä asioina. Niin, tuo palvelupiste, minkä takia se on keksitty, niin ainakin se on keksitty sitä varten, että käyttäjille olisi helppoa asiat. Mainitsinkin tuosta parista sadasta erilaisesta kanavasta, niin tämä perustuu henkilökohtaiseen kokemukseen. Ei niitä ollut 200. 100 niistä tunnistettiin ja toiselle 200 palvelulle se oli tuntematon, millä tavalla niihin sai tukea. Joten se ei ainakaan ollut helppo ratkaisu. Siihen verrattuna tämmöinen käyttäjille helppo ratkaisu on se, että mikä tahansa asia, niin olet tänne yhteydessä. Jos siihen löytyy vastaus, niin se annetaan sulle saman tien. Ja jos siihen ei ole, niin sitten etsitään se asiantuntija, joka pystyy sen ratkaisemaan. Kuulostaa ihan hyvältä ratkaisulta tai lupaukselta käyttäjien suuntaan. Toinen tämmöinen tärkeä asia on myöskin miettiä niitä IT-ammattilaisia. Eli tämmöinen vanha tapa tarjota tukea on se, että kilautetaan sille henkilölle, jonka tietää olevan IT:n kanssa jossain tekemisissä. Ja sitten niin kuin henkilölle, joka ei tiedä mitään tästä palvelusta, niin kuin sataa kaikkia muitakin pyyntöjä ja se ei saa työrauhaa. Niin tässä kohtaa, jos käyttäjille tarjotaan tämmöistä palvelupistettä ja sinne toimittaa tätä tietoa, niin siinä kohtaa tämän systeemin pitäisi toimia sillä tavalla, että tämmöiset henkilöt saa toisteisiin asioihin työapua palvelupisteestä ja ainoastaan sitten omaan palveluun liittyvät uudet asiat tulee sitten omalle työpöydälle, mikä on ihan loistava työnjako. Ja vaikka niin kuin näitä poikkeama- ja kysymistilanteita pitää myöskin niin kuin hoitaa, niin onhan se tavoitteena, että tämmöisiä keskeytyksiä työhön ei tule.
mutta jotta pystyisi tunnistamaan, että mitkä asiat keskeyttää käyttäjien työn tai askarruttaa heitä, niin siihen tarvitaan tämmöistä tietämystä, joka syntyy sitten sitä asioita ratkoessa, niin tämmöisenä palvelun omistajana mä mielelläni tykkäisin tämmöisestä järjestelystä, että kaikki kirjataan systemaattisesti ja samalla tavalla, ja sitten mulla olisi palvelun omistajana pääsy näkemään siitä, että mitä käyttäjät on mun palvelusta kysynyt, ja sitten mä voisin proaktiivisesti opettaa heille niitä asioita, mistä he kysyy, tai sitten niin kuin parantaa sitä palvelua niiltä osin, missä he ovat raportoineet, että se ei ihan noudata näitä toivottuja asioita. Muun muassa näistä syistä on keksitty palvelupiste eli Service Desk, ja se on ihan loistava keksintö. Niin kauan kuin palveluilla on käyttäjiä, tässä voi viitata ihmisiin, niin ihmisille tulee kysymyksiä, mutta näinä tekoälyn aikoina, jolloin tekoälyjärjestelmät, agenttiset AIt juttelevat toistensa kanssa, niin kyllä niissäkin menee bittivinoon ja kaikkiin asioihin ei löydy vastausta, joten näiden AI-agenttien ja järjestelmien ylläpitäjätkin joutuvat tukeutumaan sitten niin kuin toisien tuottavan osapuolen tukeen. Ja siinä kohtaa tämmöinen keskitetty yhteyspiste niin on ainakin helppo ratkaisu. Muun muassa näistä syistä meillä on tämmöinen idea kuin palvelupiste. Katsotaanpa sitä hieman tarkemmin. Palvelupisteen tavoitteena on helpottaa käyttäjien elämää tekemällä yhteydenotto helpoksi, varsinkin sellaisissa tilanteissa, joissa käyttäjä ei tiedä, kuinka jotain yhteydenottolomaketta käytetään tai mistä se löytyy. Sinänsä tämä termi, että kaikkien pyyntöjen pitäisi mennä palvelupisteeseen, on tämmöinen yleisluontoinen, ihan hyvä mantra. Tuossa kun itse on parikymmentä vuotta tätä asiaa käpistellyt, niin mielestäni kaikkien pyyntöjen pitäisi mennä tarkoituksenmukaisimpaan paikkaan. Ja semmoisenkin asian voi järjestellä, kun kommunikoi käyttäjille, että mitä palvelua he käyttää ja pyytää heitä luokittelemaan pyynnön sen mukaan. Ja antamalla mahdollisuuden tehdä tämä helposti, niin sen pystyy suoraan ohjaamaan sinne, minne se kuuluukin, mutta muutoin tämä on edelleenkin ihan pätevä asia, muun muassa kaikille kysymyksille, joille ei löydy mitään tämmöistä suoraa paikkaa, minne mennä. Niin tämän päälle kannattaa rakentaa ja parantaa sitten tästä. Merkittävä osa näitä tehtäviä on palauttaa palvelun normaali toiminta tai oikeastaan tarkemmin auttaa käyttäjää jatkamaan normaalilla tavalla. Tämä on häiriön ratkaisemisen kriteeri, että käyttäjä on tekemässä jotain asiaa, joka keskeytyy sen takia, että palvelu ei toimi niin kuin hän kuvittelee sen toimivan, ja jos hän saa apua, että hänen asiansa tulee hoidettua ja hän pystyy normaalilla tavalla jatkamaan matkaa ja tekemistä, ehkä yleisimpänä tavana käynnistää kone tai ohjelma uudestaan, niin palvelupiste pystyy tarvittaessa opastaan tekemään näin. Plus sitten kaiken tietämyksensä ohella tekemään jotain hallinnollisia temppuja tai opastamalla käyttäjää semmoisissa asioissa, mitä hän ei itse osannut tehdä, mutta johon on tietämys olemassa. No palvelupiste ei tiedä kaikkia asioita, joten tarvitaan muita henkilöitä ja tahoja niitä ratkaisemaan, mutta palvelupiste on kyvykäs, varsinkin jos palveluportfolio on kunnossa ja tarvittava informaatio siitä, niin kertomaan, että ohjaamaan sen pyynnön tarkoituksenmukaiseen paikkaan, joka on sekin organisaation kannalta toivottavaa toimintaa. Ja ei pelkästään ohjaa eteenpäin, vaan tietenkin sen tietämyksen varassa, mitä palvelupisteelle on toimitettu, niin löytävät ja hyödyntävät tätä tietämystä, jolla voi ratkaista sitten monta häiriöä ja ennen kaikkea palvelupyyntöä, jos käyttäjät kysyy niitä samoja asioita kuin aikaisemmin. Ja tässä nyt on mainittu siitä, että tämmöinen viittaus siitä, että huolehtia, että kommunikaatio ja työn ratkaisu edistyy. Tämmöinen vanha ajatus siitä, että palvelupiste omistaa tämmöinen, että asiat tulee ratkaistuksi, on tavallaan ihan hyvä,
ja jos sillä ratkaistaan se, että asiat eivät jää jumiin jonnekin. Mutta ehkä itse jalostaisin tätä ideaa vielä hieman pidemmälle siitä, että kyllä se palvelun hallintajärjestelmä pitäisi rakentaa sellaiseksi, että ne asiat tulevat ratkaistua ilman palvelupisteen perään katsomista. Ja toisaalta taas kaikki osaavat kommunikoida ratkaisun sillä tavalla, että käyttäjä sen ymmärtää. Itse laskisin tämmöisen ratkaisun perään enemmän, mutta on ihan hyvä katsoa sen perään ja huolehtia, että käyttäjä saa ainakin tarvittavan viestinnän tarvittavan nopeasti. Ja sitten kolmannen osapuolen esimerkiksi talon ulkopuolelle asioiden ohjaaminen silloin, kun tekeminen ei löydy talon sisältä, niin sen voi yhtä lailla laittaa sitten sinne suuntaan siinä määrin, missä myöskin sitten omille sisäisille tiimille ja palvelun tuelle, jos ohjeistus on olemassa ja siihen kanavat myöskin. No, ne suurimmat hyödyt palvelupisteestä on tosiaan hyödyt käyttäjille, että se tekee sen palvelun saamisen helpoksi ja nopeaksi. Ja jos siihen on olemassa helppo ratkaisu, niin sitten se löytyy sieltä ekasta paikasta. Ja toinen tärkeä asia on se, että ennen palvelupisteen perustamista yleensä organisaatiossa ei ole ollut kulttuuria. Ja jossain organisaatiossa ei ole vieläkään kulttuuria kirjata, että minkälaisia asioita tehdään ja miten ne ratkeaa. Ja tämmöiset organisaatiot ovat helposti sokeita sille, että missä voitaisiin parantaa tai sitten niin kuin samat asiat keksitään uudelleen. Tässä kohtaa tämmöinen systemaattinen kirjaaminen, vaikka palvelupiste jossain määrin hoitaisikin sitä, vähän vanhakantainen ajatus, yleensä kaikki osallistuvat tähän työhön, niin pääasiat syntyy jossain. Ja tällä syntyneellä tietämyksellä, kuinka paljon pyyntöjä per palvelu, niin mitä niissä käsiteltiin, minkä tyyppisiä ne oli, kauanko niiden ratkaiseminen kesti, minkälaista osaamista tarvittiin, minkä takia niiden ratkaiseminen kesti niin pitkään kuin kesti, niin kaikki tämmöinen data löytyy sitten tästä palvelupisteen dokumentaatiosta yleensä tiketin muodosta, ja se on niin aivan loistava ja ehdoton lähde sitten asioiden parantamiselle. No, tuota samaa dataa voidaan käyttää sen todistamiseen, että olemmeko me pitäneet omia lupauksiamme asiakkaan suuntaan, mutta myöskin siitä, että onko meidän toimittajat pitänyt lupauksia meidän suuntaan. Ei suoraan liity mun mielestä palvelupisteeseen, vaan sitten siihen yleiseen työnohjaus- ja tiketointikäytäntöön, jossa palvelupiste on yleensä se paikka, mistä se kyseinen toiminta alkaa. No, palvelupiste käsittelee palvelupyyntöjä ja häiriöitä. Kuten sanottiin, jokin asia ei toimi, niin se on incidentti, ja jokin asia toimii, mutta käyttäjä tarvitsee jotain muuta, niin se on palvelupyyntö. Ja näitä palvelupiste usein sitten dokumentoi työnsä ja kertoo käyttäjille siitä, että miten asia ratkesi. Joskus aikoinaan palvelupiste nimenomaan teki tämä kaiken käyttäjäkommunikaation, koska he ymmärsivät käyttäjää ja puhuivat niiden kieltä toisin kuin sitten toisen tason IT-ammattilaiset, mutta kyllä käytännössä ollaan oltu jo pitkän aikaa siinä tilanteessa, että kyllä nämä toisen tason ammattilaisetkin pitäisi pystyä puhumaan ja dokumentoimaan semmoista kieltä, minkä käyttäjät ymmärtää ja pyytäjät ymmärtää. No, palvelupisteelle voi laittaa myöskin muita tehtäviä. Historiallisesti palvelupisteelle on laitettu kaikkia softamainostuksia ja muita, koska heillä on kuitenkin aikaa siellä palvelupisteessä sillä välin, kun käyttäjän puheluita ei tule, mutta toisaalta moni näistä asioista on myöskin tänä päivänä sitten automatisoitu, ja sitä kautta sitten palvelupiste keskittyy tekemään nyt ainakin nämä asiat, mitä tässä kuvataan ja mitä se on perinteisesti tehnyt. No, pienissä organisaatioissa kaikki tekee kaikkia, ja varsinkin pienissä organisaatioissa niin sitten service deskissä voi olla jotain operatiivisia asioiden tekemistä. Backuppeja joskus otettiin erikseen tai noita kasetteja backup-nauhoja kierrätettiin, ja tämmöisiä ohjeistettuja asioita, niin ne
onnistuu sitten myöskin palvelupisteellä. Nykyajan pilviajassa tämmöiset tapahtuvat sitten jossain muualla. Nykyään palveluita monitoroidaan yleensä muissa paikoissa kuin palvelupisteessä, mutta totta on, että palvelupisteellä ainakin pitäisi olla pääsy ja näkyvyys siitä, että miten palvelut toimii tai ei. Ja toisaalta, jos organisaatiossa ei ole ketään muutakaan koko ajan katsomassa ja reagoimassa asioihin, niin palvelupisteen hyvä puoli on se, että sen pitäisi olla kutakuinkin miehitetty koko sovitun työajan ja heillä on sitten ainakin aikaa ja miehitystä tämmöisiin asioihin, niin se on varmasti se peruste, minkä takia palveluiden monitorointia ollaan pukattu sitten palvelupisteeseen. Palvelupisteessäkin voi tehdä useamman asian väärin tai huonosti, ja asioita, joihin kannattaa ainakin ensimmäisenä kiinnittää huomiota, on se, että palvelupisteen olisi hyvä tuntea se ympäristö, jossa sen niin kuin sinne soittavat henkilöt toimivat. Pitäisi tuntea se toimiala ja sitten pikkusen niitä tietenkin ne käytetyt palvelut ja sitten myöskin pikkusen niitä taustoja, koska ei ne käyttäjätkään tunnista niitä omia palveluita, mitä ne yrittää käyttää kauhean tarkasti. Tietenkin aika moni asia, mistä käyttäjät soittaa palvelupisteeseen, niin koskee työasemia. Ja sen takia niin kuin tämmöinen yleinen tietämys työasemista, joka on se käyttöliittymä niihin kaikkiin varsinaisiin palveluihin, niin sitä on merkittävä osa noista asioista, mutta ymmärtääkseen prioriteetteja ja sitä maailmankuvaa, että mikä on tärkeää ja miksi, niin olisi hyvä tarjota tälle palvelupisteen asiantuntijoille jonkinnäköistä johdantoa siitä, että mitä se organisaatio tekee, mitä he ovat tukemassa ja minkälaista se sen organisaation käyttäjien elämä on. Tämä auttaa muun muassa ymmärtämään, että milloin joku asia kuulostaa yksinkertaiselta, mutta on esimerkiksi tärkeä. Esimerkiksi tuossa jos joku sanoo, että ajoneuvon vaaka ei toimi, niin se voi olla sellainen asia, että sitä ilmankin pärjätään, mutta jos se tarkoittaa sitä, että tuo yksikään rekka ei tuo puuta jonnekin tehtaalle ja sitten niin kun se kestää jonkun 20 minuuttia taukoa ennen kuin sitten aletaan lyömään tyhjää, kun puu loppuu, jos on näin pieni släkki siinä varastossa, niin silloin tämmöinenkin asia saattaa olla hyvin tärkeä. No usein tämmöinen palvelupiste näissä IT-palveluissa, missä me puhutaan, niin kyllä sen pitää ymmärtää sitä tekniikkaa. Mainitsin tuosta työasemista ja perusasia siitä, että miten käyttäjätunnukset käyttäytyy ja pääsy hoidetaan. Ja tähän auttaa paljon tietenkin sitten tämmöinen yleisluontoinen tietämys tietotekniikasta, mutta se tietenkin se palveluportfolio, minkälaisia palveluita siellä on, koska se palveluportfolio toimii myöskin sitten siinä oikeana avaimena löytää sitten oikea tietämys oikeaan tilanteeseen. Ja siinä mielessä palvelupiste on usein yhtä hyvä kuin se informaatio, mitä heille tarjotaan, sekä palveluportfolio että palveluihin liittyvä tieto. No sitä oikeastaan korostaa sitten toi seuraavakin asia, mikä mainitaan tuossa, että ei ole dataa ja integroituja työvälineitä. Että tässä kohtaa tämmöiset nykyaikaiset palveluhallintatyökalusuitet on hyviä, koska siellä pystyy käsittelemään palveluportfoliota, tietämystä ja sitten niitä työpyyntöjä ja sitten niin kuin liittämään nämä kaikki toisiinsa ja sitä kautta löytämään sitten nämä asiat, mutta tietenkin on hyviä monia erilaisia ratkaisuja, joissa edelleenkin tietämys on intranetissä, palveluita ei ole koskaan määritelty vastuuhenkilöineen ja sitten käyttäjän pyynnöt käsitellään sähköpostissa. Se on aika kivikautista, mutta varmasti joku organisaatio vielä toimii silläkin tavalla, jolloin sitten tämä tiedon löytäminen ja kirjaaminen muodostuu ongelmaksi. Ja vaikka tarvitaan näitä teknistä ymmärtämystä, niin kyllä sitten pitää ymmärtää ihmisiäkin. Ihmiset sinne soittaa, ihmiset haluaa saavuttaa asioita, ihmiset pystyy rajoitetusti kommunikoimaan ja ymmärtämään asioita, jolloin niin kuin pitää olla myöskin ihmisten kanssa pystyä tulemaan toimeen.
tietenkin se asia, mitä käsitellään, niin jos pystyy sen asian hoitamaan, niin silloin todennäköisesti ihmisetkin on tyytyväisiä, mutta jos taas taidot loppuu kesken tai valta ei riitä tai tietämystä ei ole olemassa, niin siinä kohtaa sitten edes myötätunnon osoittaminen niin parantaa kokemusta huomattavasti. Ja kyllä ne asiakkaatkin sitten tietää, tai ne käyttäjät, jotka sinne soittaa, että tämmöinen palveluhenkilö ei voi tietää kaikesta kaikkia, mutta jos asia kirjataan ja ohjataan oikeaan paikkaan ammattimaisen kuuloisesti, niin se nyt lemmittää nyt ainakin vähän. Ja ehkä vielä viimeisenä vinkkinä on miettiä siitä, että kun henkilöt soittaa, että jokin asia ei toimi, niin semmoisia yksinkertaisia kysymyksiä siitä, että mitä se tarkoittaa ja tarvitseeko jotain apua, jotta voi vaihtoehtoisesti jatkaa toimintaansa, niin se auttaa opastamaan ehkä sille jäljille, että mitä sen käyttäjän eteen voi tehdä. Palvelupisteeseen konkretisoituu moni tämmöisen palvelulupauksiin liittyvä asia. Ja sen takia palvelupistettä on perinteisesti mitattu monella eri tavalla. Muutamia tämmöisiä asioita, mitä voi miettiä ja mitata niitä vasten onnistumistaan, on se, että kuinka käyttäjät kokevat, että kuinka helposti sinne oli ottaa yhteyttä, kuinka nopeasti laadukkaasti asiat ratkaisivat ja kuinka nopeasti. Ja osoitettiinko siellä ammattitaitoa ja myötätuntoa. Eli tämmöisiä tulokseen ja fiilikseen liittyviä mittareita, ne on ihan hyviä. Ne kertoo käyttäjätyytyväisyydestä, mikä on erittäin tärkeä tulos tuossa itse palvelussa. Mutta sitten toimittaja on monta kertaa miettinyt siitä, että kuinka nopeasti nämä otetaan työn alle ja kuinka nopeasti ratkaistaan ja kuinka paljon pystytään ratkaisemaan palvelupisteessä. Ja sitten, että onko asiat oikeasti ratkennut vai onko ne vaan lätkitty kiinni, niin tuommoinen uudelleen avaamisprosentti on sitten semmoinen, joka kertoo sit siitä, että ollaanko tuotettu oikeita ratkaisuja. No tässä on sekä hyviä että huonoja mittareita. Itse tykkään tuosta time to resolve, eli tämmöistä kokonaisajasta, jota tarvitaan siihen, että asia ratkeaa, koska se kertoo niin kuin kaikkien onnistumista. On niin kuin ihan sama, meneekö se, ratkaistaanko se palvelupisteessä vai sitten jossain muualla, jos se läpimenoaika on lyhyt, niin silloinhan asiakas on saanut niin kuin vastauksen nopeasti ja se kertoo sitten enemmän mun mielestä kuin se, että ratkaisiko se palvelupisteessä. Samoin myöskin toi ratkeaa palvelupisteessä on hyvin subjektiivinen mittari, että mitä kaikkia asioita palvelupisteelle voidaan antaa, että he ratkaisevat asioita. Ja jos mulla on niin kuin palvelu, josta käyttäjät on kysynyt palvelupisteestä asioita ja sitten mä parannan sitä palvelua kommunikoimalla käyttäjille paremmin, niin silloinhan palvelupisteeseen soitetaan vaan vaikeista asioista, joita siellä ei pysty ratkaisemaan. Asiat ovat paremmin kuin aikaisemmin, mutta mittari näyttää punaista. Joten senkään puolesta niin en täysin luota näihin mittareihin. Ja ehkä kokemuksesta, varsinkin jos kyseessä on kaupallinen palveluntuottaja, niin sarkastisesti voisin sanoa, että mikä tahansa mittarin tonne laittaa, niin kyllä toimittaja keksii aina jonkun keinon sitä sitten huijata, jos niin haluaa. Laittaa tikettejä odottamaan, vaikka ei ole mitään syytä, tai sitten lätkimällä tikettejä kiinni, vaikka ne on ratkaisematta. Siinä mielessä tämmöinen paras mittari, mitä olen nähnyt onnistumisesta, on toi ratkaisuaika, joka sekin sitten tietenkin kärsii, kun otetaan sieltä, poistetaan ne kaikki helpot häiriöt, jotka ei helppo ratkaista, niin sitten ehkä kannattaa justeerata tavoitteita sitten uuden normaalin mukaan. Mutta tässä muutamia asioita palvelupisteestä. Miettikää tämmöisen perustamista. Se on edelleenkin ihan tärkeä toiminto. Jos aloitatte palveluhallintaa, niin se on yksi ensimmäisiä asioita, mitä teidän kannattaa pystyttää. Ja muistuttaisin tosiaan siitä, että palvelupiste on yhtä hyvä kuin se informaatio, mitä sinne toimitetaan. Eli pitäisi olla se palveluportfolio ja niiden siihen kontekstiin ja rakenteeseen määritellyt vastuut. Puhun tässä kohtaa omistajista, mutta myöskin tukitiimeistä plus sitten siitä tietämyksestä, jota tarvitaan siihen, että joku muu pystyy asiaa sitten toisen tason asiantuntijoiden puolesta auttamaan tai sitten ehkä jopa
mihinkä kontekstiin käyttäjille sitten tietoa jaetaan.